Ihmiskunta elää suurten murrosten keskellä, aivan kuten löytöretkien aikaan 500 vuotta sitten. Viimeisten vuosikymmenien aikana ovat niin maailmankaikkeuden ikää kuin rakennettakin koskevat käsityksemme kokeneet rajuja muutoksia. Myös monet todellisuuden aineellista perustaa koskevat havainnot ovat olleet mullistamassa maailmankuvaamme. Vaikka aika on uuden tieteellisen ajattelun myötä osoittautunut suhteelliseksi käsitteeksi ja tapahtumien ulkoinen järjestys menettänyt mielekkyytensä, nykyihmisen on vaikea luopua kaukaa historian hämäristä periytyvästä todellisuuskäsityksestään. Nykyisin tieteessä rakennellaan jopa yli 20 ulottuvuutta käsittäviä todellisuusmalleja, joissa on tilaa lukemattomille rinnakkaismaailmoille. Monitieteellinen tarkastelutapa on johtamassa kohti uutta todellisuuskuvaa, jossa ihmisen syvimmän olemuksen paikka on tutun kolmiulotteisen maailman ulkopuolella. Yhä useammat ovat päätyneet ajatukseen, että länsimainen kulttuuri on elänyt jo yli 2000 vuotta harhan vallassa. As a futurist and UFO researcher, I have drawn the conclusion that the fact of human alien contact at this time on planet Earth is probably the least understood and least recognized major force that will shape the future of the human species during the 21st century and beyond. I do believe that not only are we being impacted by alien intelligence at this time, I believe we have probably been impacted throughout the entire history of human culture. It is even possible, though certainly not proven, that some sort of extraterrestrial or non-human intelligence was present at the very birth of our species. Whether or not we are a genetic experiment, whether we are someone else's test tube baby, as it were, or whether we have some other kind of relationship with these beings, I do think that eventually we will understand that our relationship to beings from other worlds or other zones of reality goes back to the very beginning of our sense of time. I think that's going to be one of the most extraordinary and perhaps devastating discoveries in all of human history. Devastating not in the sense of bad, in fact it may turn out to be very good, but certainly devastating in terms of what it does to what we currently believe. It's going to change practically everything that we call science. It's certainly going to change an awful lot of what we call history. It certainly may impact our religions, and by that I mean religions literally all over the world. What we're going to learn is that intelligence comes in every conceivable shape and size and form. And I think some people may be afraid that that is going to literally destroy our sense of spirituality or our relationship to God. In my opinion, it will do exactly the opposite. That as we discover just how extraordinarily broad and wondrous is the scope of intelligence in our universe, it can only heighten our sense of awe and our sense of feeling connected to this extraordinary beingness, whatever it may be, call it God, call it the One, call it the universal mind, that is capable of bringing this incredible reality into our reality. So I don't have any trouble believing that religion will survive. Certainly human spirituality will survive, but we will discover that practically everything we know is wrong, and that actually reality is a lot more amazing than we thought. Eri puolilta maailmaa on löydetty runsaasti mitä moninaisimpia muinaiskulttuurien jäänteitä. Viime vuosikymmeninä niitä on alettu tarkastella uudesta näkökulmasta. Ne ovat herättäneet kysymyksen, voidaanko ne tulkita viittauksiksi maapallon ulkopuolisiin sivilisaatioihin. Mutta myös nykypäivällä on tarjolla arvoituksia. Kaikkialta maailmasta tavattavat viljapeltokuviot ovat herättäneet tutkijoissa saman kysymyksen. Eräänlaisena perusmallina on saanut kannatusta brittitutkija Terence Meadin kehittämä plasmapyörretuuliteoria. To this day, I have no firm
conclusions as to what the circles are. Certainly, a significant proportion of the circles are man-made, especially in the last two or three years, when there have been many man-made fakes. But there is a genuine phenomenon. That is something of which I have no doubt. And the nature of it becomes extremely difficult to describe and to define. Circles have a certain elusive quality. And we've conducted a large number of surveillance experiments trying to catch circles forming on film. And we've never been entirely successful in this endeavor. People have seen circles form. There are several cases where people have actually witnessed a circle form. And in every case, there has been no visible agency. The crop is laid down, rather like a fan opening up. And this usually happens very rapidly, within 5 to 10 seconds. And they've only been observed in the case of simple circles, single circles. Also, there have been a large number of the appearances of circles have been associated with lights in the sky, strange lights in the sky, what we call UFOs, obviously. Although the number of cases where lights have been seen descending into a field and circles have appeared on that very night has been quite limited. Usually circles appear with no visible agency whatever, and they're just found, usually the next day, but sometimes not for several days or even weeks. From 1988 through until 1991, there was a great development in the circles in England, and we got many extraordinary and articulate shapes. The circles seemed to evolve from the early plane circles and ring circles into something far more complex. And among those circles in those years, there were many mystical signs, or even, I should say, religious signs. There was a profusion of crosses, Celtic crosses, and Roman crosses, things of this kind, which were very, very clearly symbolic. And I think these had quite a striking effect on many people. We have had some striking cases of UFOs in the areas where the circles have been forming. And last year we had even a case of where a number of people saw what appeared to be a structured craft, which on the following day, a circle was found in just the place where it had been seen. That was just a simple 30-foot circle rather than a pictogram. One of the creatures which has boggled me for the countless months and years is that what is really doing the crop circles and what are they really about? I have been allowed to videotape and also take a photograph of a creature which I term as being an invisible flying predator. I will now show you a picture of the creature which is now making the crop circles at an amazing speed of under 3 minutes flat. This is the invisible flying predator. It's an alien species able to fly on the magnetic lines of gravity. It has intelligence of a superior nature. It feeds upon the biological energies of a silicon type material which corn, wheat fields, and barley fields have. This creature travels in groups and flocks. It also makes a chirping or other sounds which have been recorded by such top researchers as Colin Andrews and a host of others. It has the ability to make itself invisible and not be seen, and yet it will give off a glow. It cannot be photographed unless it can be trusted by a person of my stature who can allow the creature to come forth and make himself visible. They have said that the crop circles are not messages for us, but for those extraterrestrial races that are here, who are not invited here, who are manipulating mankind for their own reasons, to radically shift their behavior immediately or else.
I am a contactee, and I've been allowed to come before you at this time to relate to you some very important information, which I think the world should know at this particular time. My first initial experience started at the age of 5 years of age in a place called Wilson County, Texas, in the state of Texas. And I was taken aboard an alien spacecraft and confronted by alien beings, which were of a very high benevolent state. They were your typical narcissists, the very deep blue eyes, platinum hair, and dressed in very fine white attire clothing. I was taken aboard their shuttlecraft, as they called it, out into deep space for a period of 4 hours aboard a giant mothership, which I was later told which was approximately 14 miles in diameter, if you can picture such a craft. Kun Percy Galloway oli 60-luvun lopulla matkalla Vietnamiin taistelulaiva US Walkerilla, havaitsi aluksen miehistö eräänä päivänä yläpuolellaan valtavan UFOn. Tapaus julistettiin heti ehdottoman salaiseksi, mikä Galloway'lle oli mitä konkreettisin osoitus siitä salailupolitiikasta, jota USA:n viranomaiset harjoittivat kansallisen turvallisuuden varjolla. Huippusalainen luokitus tarjosi hänelle mahdollisuuden havaita omakohtaisesti, miten USA:n hallitus käytti Vietnamia sekä sotateknisten että geneettisten kokeiden näyttämänä. Väitteet salaisista sopimuksista USA:n ja avaruusolentojen välillä ovat mitä todennäköisimmin mielikuvituksen tuotetta. Sen varjolla CIA on saanut suorittaa omia erilaisia säteilykokeitaan raskaana olevilla naisilla ja 5-vuotiailla lapsilla. Perin oudolta tuntuukin, että jokin olemassa oleva yliälyllinen sivilisaatio tarvitsisi mitään sopimuksia omiin risteytyskokeisiinsa. Ristiriitaista kuvaa vahvistavat seikat, joita Galloway kuuli eräältä avaruusolennolta. Among some of those encounters that he portrayed to me is that, one, our government has basically lied to the public countless times, and they have such incredible secrets that they do not wish to relate to the general public, because in the interest of national security, as they always portray this, that they cannot reveal this secret, not ever. And they are so deep in controversial black covert project that it's now impossible that they can ever come forward and tell the general public or any nation that they have such incredible technologies and spacecraft as well as live and dead aliens. But beyond those points, my basic encounter with this entity is that he wished for me to portray myself as a spokesperson or ambassador to tell the people of this planet that they, in fact, mean us no harm. What they do is for strictly to do biological engineering to, in effect, to try and save their own planet. And they have tried many times to come forward, but our government has said no, they are not allowed to expose themselves to the general public. And in fact, with the abduction scenario and various things that are now taking place on this planet, they have come to the conclusion that they no longer need us for abduction experiments. They have gotten more than their share of all the hybrid eggs and so forth. They can be totally self-sufficient. But the problem being is that they cannot at this particular time leave our planet due to the fact that they have overstayed their stay, and they now have entanglement with the reptilian race, who also are here and claiming to be their superior masters from another star system, which that is from the Bell Tracks and Orion system. Humanoidien suorittamat risteytyskokeet ovat monien mielestä tuomittavia niiden epäeettisyyden vuoksi. Siihen UFO-tutkijat kuitenkin huomauttavat, että maailmassa tehdään vuosittain miljoonia abortteja, mikä on niiden eettisyys. Robin Quayle on tutkinut yli 600 ihmisen ja humanoidin välistä kontaktitapausta. Niiden pohjalta muodostuva vuorovaikutuksen kokonaiskuva ei olekaan niin synkkä kuin miltä se ehkä aluksi näyttää. 1979, during a session where a client was in a very deep trance, he suddenly got up off the couch, walked outside, and there was a UFO over my house hovering down at treetop level. There were three of us outside observing this phenomenon.
person in trance was experiencing a very high fever and a case, a very raging case of infectious hepatitis. This contact seemed to cure his ailment completely because the next morning he was completely free of any symptoms or of any fever. The regression bringing the trauma to the surface actually releases the fear in most cases. And one of the most beneficial side effects that I have noticed across the board with almost all abductees is that they become very psychic. The sensitivities are very heightened and they're very, very spiritually aware. And so even if the encounter seemed to have a negative effect in the beginning and seemed to be terrifying or painful or frightening, the after effects in the long run seem to leave them with a much expanded sense of consciousness, able to be telepathic, to know about the future. Many get very advanced information about the future. Many begin to channel. And so perhaps there are ways to even engender this kind of contact. See Stopaz Wells from Peru is the contactee who says that he was taken to another planet for a few days. And afterwards, he was left totally, totally transformed, totally telepathic, totally clairvoyant, able to see into the future, able to almost have contact at will. So overall, I can't say that the phenomena as a whole is negative at all. And of course, the prodigies that I spoke about earlier are an incredible group of people. And the possibilities of what is coming out of their contact and their channeling and their experience is just unlimited. It's infinite possibilities of what we're doing. I consider myself an interdisciplinary researcher trying to embrace a number of different disciplines to look at any individual phenomenon. I'm also co-director of a new parapsychology program at Rutgers, at Rosebridge Graduate School of Integrative Psychology in California. And we are trying to look at the tradition of parapsychology, which usually has three main components: the study of extrasensory perception, the study of psychokinesis, and the study of survival phenomenon, survival of physical death, and mediumship, as it used to be called. We also want to include parapsychology to investigate ufology, or unidentified flying objects and extraterrestrial studies. I'm interested in including in parapsychology, and in what used to be called survival research, ufology, and particularly the channeling component in ufology, where people today are purporting to have telepathic communication from beings who identify themselves as not only from other planets, therefore being extraterrestrial, but from other levels of reality, meaning, to satisfy my definition of channeling, they do not currently exist on the physical level of reality as we understand it, but they exist on some other vibratory or frequency domain, some other octave of existence. And yet they are able to telepathically communicate with a certain people who are in the physical body as human beings today, called channels, or called contactees who have had physical contact and then later or before or in between such physical contacts claim to have mental or telepathic or channeling-like contact with these sources. When I hear the telepathic communication, or when I receive the telepathic communication, it's not one word after another, and it's not any kind of audible sound. It's as if somebody was taking a syringe and injecting instant knowledge in my head. Maybe a total huge concept in a split second of time. And then I try to translate it into our language that I can understand and that others can understand. Lee Haley on ollut yhteydessä 5 eri olentoryhmään kuuluvien muukalaisten kanssa, milloin kotonaan, milloin heidän aluksissaan. Olennot vievät hänet sisälle UFOon eräänlaisen valosillan avulla ja opettavat häntä ja kommunikoivat hänen kanssaan pääasiassa telepaattisesti.
Sen aikana asiat varastoituvat hänen piilotajuntaansa tullakseen esiin myöhemmin, kun olennot katsovat hetken oikeaksi. I remembered this asking this woman, where are your people from? And she said to me, the Pleiades, but you already knew that. I only remember that she told me that her people were responsible for monitoring the world situations, that her people were there to make sure that the world was operating okay, and they did not usually intervene in world affairs, but they did when necessary. And she gave me an example of that. She told me that her people were responsible for stopping total world destruction when the German leader was in control. And then she went on. At one point, she called him one of the antichrists. If you extend physics so that you can talk in physics-like terms about the way extraterrestrials, as sources that claim to be channeled, where they exist, how their level of reality relates to our physical level of reality with three dimensions of space and one of time and current energy and matter relations as physics currently understands them, then we're left with a quandary of how these beings, let's say they claim to be from Centaurus or Andromeda or the Pleiades or from Mars or Venus even, but not the physical level of Mars or Venus, from more like an astral or an etheric or higher vibratory frequency domain of it, how do they communicate with us? What we're learning in our research and in interrogating the sources themselves is that the mind plane, the mental plane, is the same whether you have a physical body or not. If you are a astral level, or let's say 10, 100, 800,000 cycles a second carrier wave you exist upon as a Venusian, shall we say, and you are mentally communicating this moment with me, and I am clairaudiently hearing it in my mind's ear, or telepathically picking up the thought forms from you as a Venusian, shall we say, the communication is allowed because there is a mental plane that runs throughout the known universe on which thoughts move much, much faster than the speed of light. They move at thought speed, which may be near instantaneous. So there is a certain communication stratum and glue that holds together all sentient beings, whether they have physical bodies or not, whether they are human or not, whatever level of evolution they may be on, we all have some kind of a higher vibratory mental domain that we can make waves on that stratum of reality and communicate with each other just the way on this physical level of reality, I can make air waves that reach your eardrum and then therefore go into your brain. All this is to say that our research and our conjecture is leading us to the understanding that there are other levels of reality on which waves, so to speak, can be made that are not limited by the speed of light and that are not understood by current physics, and through which various kinds of communications can occur, and also by means of which spaceships, or what we call UFOs today, can move in what we might call hyperspace or higher frequency domains, non-spatiotemporal realms that they can move in and out of. So I see understanding how extraterrestrial vessels work, how they can come from so many light years away so quickly. Marraskuun 20. päivänä vuonna 1989 oli venäläinen reittikone lähestymässä määränpäätään Stavropolin alueella, kun sen miehistö tasan kello 1 yöllä ilmoitti lennonjohdolle havaitsevansa edessään ryhmän outoja esineitä noin 150 kilometrin päässä lentokentästä. Yksi niistä alkoi lähestyä konetta ja suuntasi sitten häikäisevän valon sitä kohti. Äkkiä esine kuitenkin muutti suuntaansa ja hävisi yöhön. Minuuttia myöhemmin se havaittiin kiitoradan yläpuolella 200 metrin korkeudessa. Ellipsin muotoinen esine valaisi pimeyttä kirkkaan sinisellä säteellä, jonka taakse levittäytyi tulinen vaippa. 1.5 minuuttia myöhemmin esine hävisi koilliseen. Tämän tyyppistä havaintoaineistoa on venäläiselle UFO-tutkimukselle kertynyt runsain määrin. Tutkimuksen tavoitteet olivat alkujaan puhtaasti sotilaallisia. Vähitellen UFO-tutkimus on saavuttanut Venäjällä selvästi hyväksytymmän aseman kuin länsimaissa, etenkin kun UFO-havaintoihin on monesti todettu liittyvän erilaisia parapsyykkisiä sivuilmiöitä. 93 году в России было немного наблюдений неопознанных летающих объектов. И казалось, после
массового такого нашествия неопознанных летающих объектов в 90-м, там, 89-м году, наступило какое-то затишье. Да, вроде бы и так, но в последний месяц буквально над Петербургом множество людей видели неопознанные летающие объекты. Они проявлялись в виде светящихся каких-то шаров, в виде каких-то тарелок, в виде огоньков. Например, вот 12 августа 93 года в 3 часа ночи жители Санкт-Петербурга наблюдали над Васильевским островом три светящиеся точки, расположенные как-то в виде треугольника, который висел над городом. И потом он медленно поплыл в сторону центра и так далее за пределы города. И, конечно, маршрут его на пути, его наблюдали многие люди. И что интересно, в окнах домов оставались круглые отверстия, очень ровно вырезанные, не оплавленные, ничего, как будто вот просто кольцом очерченное и вынутое стекло. Этот факт, конечно, вызывает внимание ученых, и они это дело исследуют. Надо сказать, что на сегодняшний день уфологией в России более серьезнее занимаются, чем в прошлые годы. Уже к этой теме обращаются большинство знаменитых и известных ученых, имеющих опыт работы в физике, в биологии, естествознании, в других областях естествознания и так далее. UFO-tutkimus on antanut venäläisille tiedemiehille polttoainetta muuhunkin kuin paranormaalien ilmiöiden tutkimukseen. Se on johtanut heidät myös pohtimaan maailmankaikkeuden rakennetta ja elämän perimmäistä olemusta uusista näkökulmista. Aiemmin kommunistisen ideologian pakkovallan aikana todellisuuden selittäjäksi hyväksyttiin vain niin sanottu dialektinen materialismi. Nyt vanha imperiumi on kuollut ja Demitovin hautausmaa on kuin sen luhistumisen symboli. Sieltä ovat saaneet viimeisen leposijansa ne syrjityt neuvostovallan aikaiset hahmot, jotka olisivat voineet ohjata kehitystä kohti vapautta ja moniarvoisuutta, jos olisivat saaneet siihen tilaisuuden. Tänään puhaltavat uudet tuulet. Tieteellisen ajattelun eturintamaan on tullut voimia, joille materia ei olekaan todellisuuden perustekijä. Kvanttifysiikan löytöjen pohjalta on oivallettu, että tietoisuus luo ainemaailman. Sellaiseen todellisuuskuvaan sopivat hyvin myös UFOt ja paranormaalit ilmiöt. Ну так сложилось в моей жизни, так вот такова реальность, что я сам лично наблюдал НЛО в 1963 году, находясь в городе Москве. На меня это произвело очень сильное впечатление. А затем у меня в жизни несколько происходило странных вещей, которые сегодня называем полтергейстом. И вот все это меня заставило заняться изучением вот той реальности, которая нас окружает и которая проявляет себя в виде такого необычного и чарующего феномена. Я вот могу рассказать, ну, допустим, один очень меня поразивший случай взаимодействия НЛО с нашим самолетом. Это произошло в 1983 году. В районе Читы летел самолет Ан-14. Он технический самолет с блистером на боку. Ну, блистер — это прозрачный колпак для обозрения. И вот летчики вместе с бортмехаником, сидевшим в этом блистере, вдруг увидели вдалеке какая-то светящаяся точка, которая за очень короткое время подлетела к самолету и стала в виде какой-то громадной светящейся массы как бы нависать над самолетом и давить ее. Летчик рассказывает о том, как механик ввалился к ним в кабину и говорит: она же с трехэтажный дом. И вот тут такая вот критическая аварийная ситуация, когда самолет, летчики не знают, что делать. Они отдают ручку от себя, высота была небольшая, 2400, то есть 2 километра 400 метров. И они пошли вниз. Ну, не очень далеко, потому что боялись сопок. Там в этой местности было, так сказать, много было сопок. И вот в течение 15 минут этот самолет пытался вырваться, совершая различные маневры из-под этого объекта, но ему не удавалось до тех пор, пока сам объект не сорвался с места и ушел в сторону. Вот. Ну и когда они прилетели уже в свой порт назначения, по-моему, в Читу, то им рассказали, что в этом же месте, буквально час до них, пропал самолет, гражданский самолет с большим количеством пассажиров. И на сегодня мы пришли к определенному выводу в понимании этого явления, в понимании этого феномена.
Та Вселенная, которая нас окружает, громадна и необъятна. Мы не знаем ее пределов. Но на сегодня ученые могут обозревать пространство в 30 миллиардов световых лет. Это совершенно невообразимая гигантская величина. Ну, например, наше зрение воспринимает очень узкий спектральный диапазон. Всего лишь в пределах 400-700 нанометров, то есть от фиолетового до красного. То есть в океане электромагнитных частот мы видим лишь ничтожную часть этого спектра. То пространство, которое сегодня доступно восприятию наших органов чувств, занимает объем примерно в 30 миллиардов световых лет. Это значит, что свет, имея скорость 300 тысяч километров в секунду, проходит обозреваемое нами пространство за 30 миллиардов лет. То есть можете себе представить, какие гигантские просторы окружают человека. Вот представьте себе такую ситуацию. Вдруг у нас изменилась в нашем мире скорость света, стала совсем другой. Ну, не 300 тысяч километров в секунду, а, допустим, там 10 метров в секунду. Что с этим миром станет? Свет от Солнца до Земли будет идти несколько тысяч лет. В настоящее время он проходит за 8,5 минут. А так он будет идти несколько тысяч лет. Мы с вами просто практически друг друга видеть не сможем. Давайте себе представим такую картину. Вдруг электрон стал каким-то другим. Ну, масса его стала другая, или, допустим, его заряд стал другим. То атом, как материальная структура, тоже перестанет существовать. И материя изменится совершенно невообразимым, непредставимым для нас образом. Мир станет совершенно иным. Это же означает, что мы живем во Вселенной, пронизанной мирами, материальность которых устроена совершенно иначе. И законы этих миров мы даже не в состоянии себе представить. Ovatko UFOt aikakoneita, jotka kumoavat painovoiman, synnyttämällä aikaeron aluksen keskuksen ja reunan välille? Tähän viittaa niiden kyky käyttäytyä mitä merkillisimmillä tavoilla. Elokuussa vuonna 1987 sai neuvostoarmeija haltuunsa läheltä Suomen rajaa vieraan aluksen. Aluksen ohjaamo osoittautui niin pieneksi, ettei sitä selvästikään oltu suunniteltu ihmistä varten. Карелии, Южной Карелии, на Карельском перешейке, под городом Выборг, был найден объект военными на тяжелом транспортном самолете, переправлен в город Мончегорск на Кольском полуострове. Там на военном аэродроме был спрятан под чехлом сначала, потом в ангаре от истребителя. Вот такой вот. И по рассказам офицеров я попытался сделать реконструкцию этого объекта. Вот она перед вами. Значит, объект примерно около 12 метров длиной. Судя по рассказу, очень тяжелый. Песчано такого золотистого цвета. Это у меня скетч, такой набросок. Syyskuun lopulla tämä tarkoin vartioitu, suurta tykin ammusta muistuttava alus hävisi äkkiä näkyvistä kesken tutkimusten selittämättömällä tavalla. UFO-tutkijoille tämän tyyppiset sotilastiedustelulähteiltä saadut raportit ovat mitä mielenkiintoisinta luettavaa. Moskovan avaruustutkimusinstituutin yläpuolella valokuvataan kaksi soikion muotoista UFOa. Yllättäen toisesta alkaa tulvia voimakasta valoa ja hetkeä myöhemmin esineet lentävät suhahtaen tiehensä. Miksi tällaisista tapauksista on niin vähän julkista tietoa? Geologian tohtori Aleksei Dmitriev uskoo, että kaikkialla maailmassa valtainstituutio annostelee ja vääristelee UFOja koskevaa tietoa. Suomella on 1000 kilometriä yhteistä rajaa ja 100 vuotta yhteistä historiaa Venäjän kanssa. UFOt ovat olleet arkipäivää koko Skandinavian alueella jo toisen maailmansodan ajoista lähtien. Ja samoin kuin Venäjällä, kiinnostus on laajentunut UFOista paranormaaleihin ilmiöihin. Myös suomalaiset ovat joutuneet kosketuksiin samanlaisten olentojen kanssa kuin muualla maailmassa, niin makuuhuoneissaan kuin niiden ulkopuolellakin. Se oli perjantain ja lauantain vastainen yö, kun heräsin. Huoneeni oli tällaisessa vaaleanpunaisen usvan peitossa ja katsoin tarkasti, että missä olen. Ja näin oman lampuni sänkyni yläpuolella ja totesin, että olen omassa huoneessani. Mutta se, mikä minusta tuntui hirveän oudolta, oli se, että olin sängyssäni, mutta en osannut sanoa missä asennossa. En tuntenut jalkojani, en tuntenut käsiäni. Olin kuin lamaantuneena siihen. Olin hyvin kevyenä paikalla, mutta kumminkin olin sängyssä ja peitto oli päällä.
En pystynyt liikkumaan yhtään, ainoastaan silmät vähän liikkuivat. Sitten näin vasemmalla puolellani sänkyni vieressä tällaisia pienikokoisia vaaleita hahmoja. Katsoin tarkempaan, että heillä oli vähän uurteiset kasvot ja en pelännyt heitä kumminkaan. Ajattelin sillä tavalla, että kiva, tästähän alkaa seikkailu, että mihin mennään. Olin valmis lähtemään heidän mukaansa. Nämä olennot näkivät, mitä ajattelin, ja heillä tuli sellainen ystävällinen virne kasvoille. Ja näin, että yksi heistä otti tällaisen ruutuvihon ja kynän, ja he sanoivat, että kirjoita. Minä epäröin, että mitä minä kirjoittaisin ja kenelle minä kirjoittaisin, mutta he käskivät vaan kirjoittaa. Ja minä kirjoitin Juhanille. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun minä kerron näistä asioista näin paljon. Kontaktikokemuksille on esitetty myös tavanomaisia selityksiä. Tutkijat puhuvat sivupersoona-ilmiöstä, osapersoonallisuuksien toiminnasta, arkkityyppisen energian aktivoitumisesta ja ohimolohkon epilepsiasta. Kokemuksen syvähenkisyyttä selitykset eivät kuitenkaan tee tyhjäksi. Kalevi Riikonen on suomalainen esimerkki henkisen maailman avautumisesta UFO-kokemuksien kautta. Käänteen tekeväksi osoittautui eräs matka halki syksyisen Suomen. Siitä kehkeytyi tyypillinen abduktio, jonka aikana Riikonen siepattiin autoineen UFOon. Autossa tapahtui kääntihäiriöitä. Moottorin käynti ontui, valot himmenivät, kirkastuivat, nauhuri reistaili ja samanaikaisesti kehonitoiminnat lukkiintuivat. En voinut hallita kehoani, vaikkakin ajatukseni toimivat hyvin. Tiesin kohtaneeni avaruuskanssaa. Ja siinä vaiheessa viestitin heille, että minusta on aivan turhaa vaara heille. Ja siinä vaiheessa myöskin tietoisuuteni sammutettiin. Seuraava muistikuvani onkin seuraavan vuorokauden puolella. Heräsin 60 kilometrin päässä ja vajaan vuorokauden kuluttua omasta sängystäni. Alkuun luulin toki nähneeni unta, miten tämä voi olla mahdollista. Tarkempi tutkimus osoitti autoni maalauksen väriin vaalentuneen oleellisesti. Oli kuin aurinko olisi polttanut erittäin voimakkaasti maalipintaa. Lisäksi polttoainetta kului vajaa tankillinen. Vaikka näkymättömistä maailmoista tulevat viestit tuntuvatkin usein ylittävän ihmisjärjen, on kanavoinniksi kutsuttuja kokemuksia tarkasteltava myös kriittisesti. Kokemuksen voimakkuus saattaa johtaa tahattomiin yleistyksiin ja mielikuvitus värittää koettua, minkä seurauksena sen merkitys ylikorostuu. Kanavoituvassa tiedossa herättää kuitenkin huomiota siitä usein henkivä ehdoton auktoriteetti ja sen koskettava syvällisyys ja viisaus. On todennäköistä, ettei sanomaa välittävä ihminen edes aina tiedä, mistä on kysymys. Avaruusihmiset ovat samalla tavalla kehityksellisiä niin kuin mekin. Olennot, mitkä ovat olleet yhteydessä kanssani, poikkeavat varsin suuresti toisistaan. Kokoonsa, näköönsä ja muun olemuksellisen sisäisen rakenteensa johdosta. Osat niistä voivat tietoisesti liikkua oman tahtonsa avulla kohtuullisen suuressa määrin pitkin avaruutta. Toiset tarvitsevat aluksia, niin kuin mekin maan. Ihmiset tarvitsemme liikkumavälineitä. Nämä ovat sellaisia energiaolentoja, joilla on tahdon voima ja gravitaatio hallinta käytössä. Pystyvät muuntamaan itsensä suojakentät ja elämän virtapiirit yhteneväksi kaikkeuden virtapiireihin. Lisäksi nämä niin sanotut normaalit avaruusihmiset, jotka voivat olla varsin meidän näköisiämme tai poiketa hyvinkin paljon. Tietenkin mitä lähempänä maan ihmistä joku avaruusrotu on, niin sen helpompaa näillä on toimia keskuudessamme. Ja onhan tunnettua Raamatussakin, että siellä liikkui tällainen
uusia erikoisia olentoja heidän keskuudessaan. Mitä ilmeisemmin kyse oli avaruuskansasta. Puhuttiin Jumalan pojista, jotka vaeltelivat ihmisen keskuudessa. Kuten kaikkialla maailmassa, Suomessakin on runsaasti mediaalisia taidemaalareita, muusikoita, säveltäjiä ja muita taiteilijoita, jotka ovat vakuuttuneita, että heidän aikaansaannoksensa syntyvät näkymättömistä maailmoista saadun innoituksen pohjalta. Epäilijät ovat esittäneet niiden selitykseksi ihmisen omaa alitajuntaa, mutta useimmat parapsykologit pitävät ilmiötä arvoituksena. Mediaaliselle tuotannolle on usein leimallista sen tavaton kiihkeys ja rikas ilmaisuvoima, mutta myös tietty kapea-alaisuus. Monet mediaaliset ihmiset väittävät omaavansa myös parantajan kykyjä. Psykososiologinen tarkastelu on osoittanut, että he ovat selvästi keskitasoa älykkäämpiä ja tasapainoisempia. Erinomainen esimerkki mediaalisesta laulutaidosta on suomalainen Aulikki Plaami. Hänen kauttaan esiintyy 16-vuotiaana kuollut Carmen, mutta vuoronsa ovat saaneet myös monet tunnetut mananmajoille menneet suuruudet, kuten Enrico Caruso, Elvis Presley ja Louis Armstrong. Plaamin kautta toimii myös tohtori Hermanniksi esittäytyvä parantaja. Etenkin Keski-Euroopassa Plaamista on tullut sensaatio. Usein mediaaliset yksilöt välittävät maailman loppua ennustavia viestejä, ja on totta, että suuria katastrofeja esiintyy yhä enenevässä määrin. Toinen toistuvasti esille tuleva teema on ufojen suorittama massaevakuointi, mikä tuo helposti mieleen Raamatussa mainitut ihmisten ylöstempaamiset. Mediaalisesti lahjakkaiden ihmisten telepaattiset kokemukset ovat yleensä tavattoman voimakkaita. Joskus ne ilmenevät matkoina, joista saattaa jäädä muistoksi visuaalisia kuvia. Tutkimuksissa kanavointikokemuksilla on havaittu olevan joitakin yhtymäkohtia sivupersona-ilmiöön, mutta myös selviä eroja on tullut ilmi. Kun 3/4 sivupersoonia tuottavasta ihmisestä kehittää alle 12-vuotiaitakin persoonia, kanavoinnissa ei lapsia ole havaittu koskaan. Tavallisesti sivupersoonat nousevat esiin ihmisen piilotajunnasta joukoittain, mutta kanavointilähteitä on harvoin yhtä enempää. Mediaaliset yksilöt ovat tavallisesti herkkiä ja tunne-elämältään voimakkaita ihmisiä. Usein heidän kanavoimansa lähteet täsmentyvät hyvinkin selväpiirteisiksi hahmoiksi, kuten mestareiksi, elämänkantajiksi tai avaruusalusten kapteeneiksi. Sivupersonateorian näkökulmasta tarkastellen voidaan väittää, että vahva emotionaalinen lataus on omiaan ruokkimaan kokijan mielikuvitusta ja johtamaan hänet kauas fantasioiden maailmaan. Tämä saattaa sitten helposti ilmetä lopputuloksen ristiriitaisuutena. Yhden tärkeän taustatekijän kriitikot kuitenkin yleensä jättävät ottamatta huomioon. Kokijan opillinen pohja on silmiinpistävän usein niin vähäinen, ettei se missään tapauksessa riitä niiden asioiden hahmottamiseen, joita hän maailmalle välittää. Kanavointikokemuksen tutkijat ovat esittäneet myös, ettei ilmiön ymmärtämiseksi välttämättä tarvitse turvautua sen enempää sivupersonateoriaan kuin mihinkään parapsyykkiseenkään selitykseen. Kysymys saattaa heidän mielestään olla pelkästään poikkeuksellisesta kyvykkyydestä. Usein taiteellinen lahjakkuus pulppuaa esiin niin odottamattomana ja ilmiömäisenä, että on suuri houkutus tulkita se jälleen syntymismuistin aktivoitumiseksi. Ehdottomasti yleisin mediaalisten yhteyksien muoto on kirjallinen kanavointi, joka tunnetaan vanhastaan automaattikirjoituksen nimellä. Tällöin ihmisen käsi kirjoittaa tekstiä ihmisen ollessa joko kokonaan tai osittain tiedoton, taikka täysin hereillä. Nykyään avuksi on tullut tietokone. Psykologit väittävät, että tämän tyyppiset automatismit voivat johtaa sielullisiin häiriöihin, kuten toisistaan riippumattomien persoonallisuusyksiköiden syntymiseen.
Ihmiset, joilla tämän tyyppisiä kokemuksia esiintyy, näyttävät kuitenkin olevan ikään kuin läheisemmin yhteydessä universumiin kuin muut. Automaattikirjoitus on mielenkiintoinen ilmiö. Sillä tarkoitetaan sitä, että ihminen ottaa kynän käteensä ja hän tuntee yhtäkkiä jonkun ulkopuolisen energian vievän tätä kynää ja kirjoittavan. On ihmisiä, jotka kirjoittavat kielillä, joita he eivät päivätajunnassa ole koskaan opiskelleet. Ja tämä informaatio, joka saadaan, näyttää antavan tietoa siitä, minkälaista elämä on kuoleman rajan jälkeen. On hyvin mielenkiintoista, että jotkut automaattikirjoittajat ovat saaneet osan tiedoista ja joku toinen toisella paikkakunnalla toisen tiedon. Ja kun nämä tiedot yhdistetään, niin silloin siitä tulee vasta looginen tarina. Luonnollisesti nykyaikainen lääketiede sanoo, että automaattikirjoitus tulee ihmisen alitajunnasta. Ja fundamentalistit valitettavasti väittävät sen olevan paholaisen toimia. Itse, joka olen myös lääkäri ja automaattikirjoittaja, totean vain, että aivan varmasti tämä kirjoitus ei tule omasta alitajunnasta, vaan se tulee ulkopuolelta. Ja kun tällä tavalla voi olla yhteydessä toisiin dimensioihin, olivatpa ne sitten kuoleman jälkeisiä tai avaruuden muita dimensioita, olentoja muilta planeetoilta, meillä on mahdollisuus saada erinomaisesti uutta tietoa, jopa teknistä tietoa. Kun ihminen joutuu psyykkisten dimensioiden kanssa tekemisiin, hänen maailmankuvansa muuttuu radikaalisti. Esimerkiksi eräs ystäväni Norjassa, rocktähti Jannike, tapasi ufoja ja humanoideja omalla rannallaan. Kun hän joutui tilanteeseen, että hän joutui asettamaan maailmankuvansa aivan uuteen valoon, kun nämä humanoidit ottivat yhteyttä ja olivat vain parin metrin päässä hänestä, koko hänen maailmankuvansa muuttui. Ja sen seurauksena hämmästyttävästi tällainen rocktähti alkoi tehdä sanoitusta ja laulaa maailman pelastamisesta, sademetsistä, ihmisenä olemisesta, elämän jatkuvuudesta. Kaikki ihmiset, jotka joutuvat ufojen ja humanoidien kanssa tekemisiin, taikka kuolleiden kanssa tekemisiin, joutuvat asettamaan maailmankuvansa uuteen asentoon. Awakening, I hope it isn't too rude an awakening, to a shift in our consensus reality, that our shared lived experience is changing, and we are realizing that there's a higher dimensionality interfused with this dimensionality, that we need to give more credibility to those realms we used to think of as not real or unreal or less real, like the subjective, the mental, the imaginational, the love, the desire. So the second Copernican revolution, as I would see it, that we are in the midst of right now, is we're going to have the root awakening to reverse the figured round field, just in the way Galileo attempted to do it centuries ago, where we had to agree that finally, after some torture and fighting, that it was the earth going around the sun, not the sun going around the earth. So everything doesn't go around dead physical matter as the highest reality, and that is what I believe most of the most evolved extraterrestrial sources and the most evolved of the channel sources, as well as our own higher selves. We're entities, we just happen to have bodies. We shouldn't demote ourselves in the face of extraterrestrials or channel sources that don't have physical bodies. Good heavens, just because we have bodies doesn't mean we have no less wisdom or no less access to universal mind and truth and heart. Olkaa siis te täydelliset, niin kuin taivaallinen isänne täydellinen on. Minkään kanavan kautta ei täydellisyyttä voi ihmiseen siirtää, se hänen on löydettävä omasta sisimmästään. Epätäydellisyyden palkka on kuolema, ja sen tietämisen tuskaa ihminen raahaa jatkuvasti alitajunnassaan, vaikka kuoleman todellisesta olemuksesta on olemassa monia vihjeitä. Kuolemanrajakokemukset on yksi testausmuoto, jolla ihmistä opetetaan näkemään, mikä hän itse asiassa on. Kuolemanrajakokemuksilla tarkoitetaan sitä, jolloin ihminen kriisitilanteessa, esimerkiksi auto-onnettomuudessa, hukkumisonnettomuudessa yhtäkkiä menee tajuttomaksi, jossakin tapauksessa jopa sydänpysähdykseen saakka, ja hänen tajuntansa irtoaa ruumiista. Hän pystyy kuitenkin hämmästyttävästi näkemään ja observoimaan kaikki asiat ympärillään. Hän pystyy pikkutarkasti näkemään elvytystoimenpiteet, kuulemaan ihmisten puheet, ja kuitenkin hän näkee yläpuolelta oman ruumiinsa. Tässä tilanteessa hänelle tulee myös sisäinen voimakas kokemus. Hän tuntee menevänsä tunneliin, kohtaa suuren valkoisen valon,
joka sitten riippuen hänen uskonnollisesta taustastaan tulkataan Jeesus-hahmoksi tai yleensä Kristus-hahmoksi, Mariaksi tai Buddhaksi vastaavaksi. Ja hänelle sanotaan, että hänen aikansa ei ole vielä tullut. Hänen täytyy palata suorittamaan se tehtävä, mitä varten hän on maaplaneetalle tällä kertaa syntynyt. Kuolemanrajakokemus on mielestäni eräänlainen vihkimys paranormaaleihin ilmiöihin ja erikoisesti UFO-dimensioihin. Koska sen jälkeen, kun ihminen on todennut olevansa energia, tajunta eikä suinkaan fyysinen ruumis, hän myöskin ymmärtää, että hän voi helpommin olla yhteydessä eri dimensioihin, joilla myöskin UFOt liikkuvat. Ja mielenkiintoista ovat jälkiseuraukset UFO-kontakteissa ja kuolemanrajakokemus ja ruumista poistumisilmiö kontakteissa ja niiden jälkeen jälkiseuraukset ihmiselle ovat samat. Hän kiinnostuu yhtäkkiä ekologisesti maapallon pelastamisesta. Hän kiinnostuu delfiineistä ja valaista, jotka ovat älyllisiä olentoja, eivätkä suinkaan mitään eläimiä. Nehän jakavat tämän maaplaneetan meidän kanssamme. He ovat vastuussa järvistä ja vesistöistä, meristä ja me olemme maasta. Tällainen henkilö kiinnostuu myöskin paranormaaleista ilmiöistä yleensä. Hänestä tulee telepaattinen, hän saa selvänäköflashejä ja koko hänen persoonallisuutensa muuttuu siinä määrin, että hän tajuaa olevansa ikuinen energia, joka jopa samanaikaisesti on olemassa useilla eri dimensioilla. Delfiinin aivojen suurta kokoa suhteessa sen kehoon pidetään merkkinä kehittyneestä älykkyydestä. Delfiini kykenee tuottamaan ääniä 4 tavalla samanaikaisesti ja olemaan niiden avulla yhteydessä lajitovereihinsa. Valaiden ja delfiinien tutkijat ovat päätyneet olettamukseen, että ne pystyvät kommunikoimaan telepaattisesti. Niiden suhteesta ihmiseen on olemassa monia koskettavia kertomuksia. Delfiinit tietävät, milloin vedessä oleva nainen on raskaana, ja ne ovat saaneet monen autistisen lapsen puhumaan. Useat ihmiset kokevat voimakasta yhteenkuuluvuutta delfiinien kanssa ja väittävät tulleensa niiden kautta tietoisiksi parapsyykkisestä herkkyydestään, mutta myös entisistä elämistään maan päällä aina tarunhohtoisen Atlantiksen aikakaudella tuhansia vuosia sitten. Atlantiksen aikaan tutkin delfiinien ja kosmoksen välistä kommunikointia, ja myös tässä elämässä olen yhteydessä kosmokseen. Olen ottanut viestejä vastaan automaattikirjoituksella helmikuusta 1989 lähtien. Parhaimmillaan tämä kanavointi on kestänyt jopa 2 tuntia ilman minkäännäköistä tietoa siitä, mitä seuraavien sanojen jälkeen kirjoitan. Luen katkelman tästä teoksesta, jossa korostetaan ennen kaikkea tätä kriittisyyttä. Tässä on monia mahdollisuuksia joutua itse harhaan, sillä te maan ihmiset olette vielä niin alussa näissä yhteyksissä, että olette kiinnostuneita kritiikittömästi kaikesta siitä, mikä tulee teille näkymättömiltä tasoilta, tai sitten te yksinkertaisesti haluatte kieltää kaiken. Te ette luota maan päällä kehen tahansa, ja se on oikein, sillä teidän tulee itsenäisesti viedä elämänne eteenpäin. Ystävät ja muut kanssaihmiset ovat teille kuitenkin tarpeen, sillä heidän kauttaan te opitte tuntemaan itseänne, te opitte ymmärtämään omaa ihmisyyttänne ja omia mahdollisuuksianne. Samoin teidän tulee yhteyksissänne henkitasojen kanssa oppia ymmärtämään, milloin olette tekemisissä luotettavien, teitä laajemman ymmärryksen omaavien tasojen kanssa, jotka voivat teitä opastaa. Teidän tulee tämä oppia itse, joten älkää pelätkö näitä yhteyksiä. Te opitte vain menemällä mukaan yhteyksiin, mutta kun osaatte alusta asti olla kriittisiä, selviätte ilman turhia harhautuksia. Teidän todellakin tulee tämäkin asia läpikäydä, sillä se on yksi osa teidän henkistä kasvuanne.